Silloin kun mä olen ollut pieni ja nuori ja ennen kuin mä menin kouluun, niin mulla oli R-vika. Mä en osannut sanoa R, mä sanoin litvajat, lailijat. Ja sitten tietysti siitä vähän pilkattiin, mutta mä en kärsinyt siitä. Ei mulla mitään siitä kompleksia, mutta äiti oli päättänyt, että se täytyisi korjata. Mutta siihen aikaan, kun me ajatellaan jotakin tämmöistä yli 75 vuotta sitten tai jotain tällaista, niin ei ollut mitään puheterapeutteja. Ja silloin tämmöinen lausuntataiteilija Klara Näre-Keskinen, joka oli Tampereella, joka myöskin opetti puhetta Tampereen työväenteatterissa näyttelijöille. Ja äiti oli soittanut tänne Klara Näre-Keskiselle, että pystyisikö hän auttamaan tämmöistä tyttöä tässä puhehommassa. Ja sinne vaan sitten oppiin. Ja kiitos tämän Klara Näre-Keskisen. Hän löysi tämän vian, joka oli ihan tämmöinen fyysinen, että mun kieli ei mene niin kuin semmoiseen asentoon, mikä sanoo R:n. R, nyt tulee hyvä R. Mutta kiitos myöskin Klaara siinä mielessä, että sieltä saakka olen harjoitellut tätä puhetta. Ja voisin sanoa, että kiitos, mutta tämän puhetekniikka, niin se on Klaaran opetus. Ja myöskin se, että hän oli silloin jo hyvin tämmöinen dramaattinen henkilö. Hyvin dramaattinen lausuntataiteilija, niin kuin puhuttiin siihen aikaan, oli tämmöinen titteli hänellä. Ja miten hän, luultavasti hän oli teosofi. Mä jälkeenpäin olen ajatellut kaikki hänen ajatukset ja kaikki sellaiset. Ja nuorille tytölle, kun lausuttiin näitä runoja, mitä hän opetti, niin ei suinkaan mitään lasten runoja välttämättä. Niitä mä lausuin kyllä koulussa sitten, mutta tämmöisiä Eino Leinon kaikkia tällaisia. Ja hyvin dramaattista, hyvin tällaista matalaa ääntä ja tämmöistä, niin se oli hirveän kasvattavaa nuorelle ujolle. Mä olin ujo ja kiltti tyttö, niin enkä halunnut erota porukasta kauheasti. Mutta sitten mä sain semmoista rohkeutta. Hän antoi sitä, että voi tehdä mitä vaan ja miltä susta tuntuu, niin anna mennä vaan. Että hän on ollut erittäin suuri vaikuttaja koko mun elämässäni.